Terve kaikille pitkästä aikaa. Ajattelin tehdä videon jerrykannupaarista. Mulla on siinä yhdessä videossa niin se ykkösversio. Niin tässä olisi nyt sitten kakkosversio. Siinä ekasversiossahan luukku aukesi tästä etupuolelle tälleen, niin kun oli tehty ne luukun leikkaukset. Ja tässä sitten taas menee täällä sivuilla tällä tavalla. Se on vähän tukevampikin, kun on tää luukku auki ja tää on pöydällä tää kannu. Näissä oli ideana se, että saa mahutettua mahdollisimman paljon tarvikkeita mahdollisimman siististi. Ja sit kävis erilaiset pullotkin paremmin. Mahtuu kyllä monenlaisia pulloja. Sitten täältä löytyy pillejä ja pillipesuri. Näitä pillejä on 4. Sitten tietysti taskumatti löytyy. Ledejä varten kaukosäädin. Pataässä korkiavaaja. Sitten täältä löytyy tällaisia metallisia lasinalusia, missä on sitten neopreeni tässä pohjassa. Näitäkin on 4. Sitten napsilasit, metallisia. Sitten löytyy viinamitta 2 senttiä 4 senttiä mitoilla olevat. Sitten löytyy suppilo tähän taskumattiin varten. Sitten löytyy kaatonokaat pulloja varten. Saa sitten siististi kaadettua lasiin näitä juttuja. Tolla tavalla. Sitten löytyy pelikortit. Muoviset pelikortit, missä on tämmönen hologrammi kuvio. Tän näköiset. Joo, tää on nyt se kakkosversio sitten. Et kyllä siinä saa vähän aikaa suunnitella, kun näitä kannuja kävi tekemään. Mikä on semmonen paras kokoonpano sitten. Et näyttääkin vielä siistille. Joo, tän näköinen oli tää kakkosversio. Vähän paranneltu versio sitten ensimmäisestä. Mutta ei hätää. Hei, tässä vielä kaikki. Tässä on sitten 3. versio. Tää vanha versio on tehty uudesta kannusta ja tää 3. versio on tehty vanhasta kannusta. Eli tässä joutui tekemään vähän pohjatöitä ja maalaushommi, niin sai tää pinna paremmaksi sitten. Mahdollisimman siistin näköiseksi. Tän näköinen. Katsotaan mitä tää sisältä löytyy. Tää on muuten sama kuin tuo ykkönen, mutta tässä on
tarranauhat näille pulloille, että pysyy paremmin paikoilleen. Ja sitten täällä on myöskin niin silikooniset taittomukit, tommoset koko taittuvat mukit. Olin jo aluksi sitä mieltä, että pitää saada jotenkin mahutettua lasit tai mukit näihin, niin tällä tavalla se sitten onnistuu. Näin. Ja nyt kun tää välipohja nousi ylöspäin näiden mukien takki, niin tätä yläpaneeli piti vähän sahata matalammaksi sitten. Mahtuu pullot paremmin. Nyt pysyy hyvin kiinni, kun tarrat tossa. Niin ei hölsky eikä kilise. Tän näköiset tuli tehty. Toivottavasti tykkäsit ideoista ja tästä niinku miltä tää näyttää. Niin ajattelin tää värityshomma sille, että kun on musta tausta, niin tuo metalli käy hyvin tuohon sitten mustaan vasten, että tulee sellainen kontrasti vähän siihen. Ei mitään, kiitos kun katsoit videon ja nähdään sitten seuraavan videon parissa ensi kerralla. Kiitoksia ja morjens!